210 matka Lähdekeskiryöstöön. 954 liittyy. Nyt tulee sitä konaa vittu. Tosiaan tää laatu saattaa vähän pätkiä, kun tää kaupunki käy hitaalla, mutta ei anneta sen haitata. Se on välillä tällaista. Ajetaan. Käyn kysyä tuolta. Se kenttä johtaa. 200, täällä on sanoa niin kaupparyöstä 210. Miks mä en kuule radion? 251, 2 kilometriä kohteeseen. Vittu mitä mä sanon, ei enää liikettä. Näkyyhän siellä. Oi vittu. Oikeille partijalle tietenks kaupassa näkyy päivä. Yksi panttivankin aseellinen ryöstäjä, jolla on tommonen maski sitä päässä ja... rahaa itselleni. Mitä? Tämä on tässä rahaa itselleni. Onks siellä ryöstä käynnissä? Monta tota noin ne... ryöstää. Joo. Survolla tietenks otin Mersun. On ryöstää. Juu, mä otan 2-4-3 väliaikaisesti. Ai saatana. Mut jos te yritätte tulla, täytyy mä tapaata pankki vaan. Juu, ei yritetä tulla. Me otetaan kenttäjohtoon, niin tulee sanoa tarkemmat hommat tänne. Voidaanko me tehdä silleen, ettei laiteta piikkimattoja? Mä en tota noin niin tiedä tässä enempää. Me ei vaan valvottaa sitä. Kenttäjohto on tulossa tähän just, et jos pitit vähän. Tulossa. 2-4-3 matkalla käy nopeasti vaan tankilla, joka... Tankilla perkele. Mut kuusella... 251 kohteessa. Tota noin niin... Älä tee mitään hätiköityä. En tee vielä. Miks sulla on toi mamma maski päästä? Mä tykkään tästä. Kenttäjohto on tulossa. Mikä homma? Siellä on Jani Kuusela. Äänestä päätellä Jani Kuusela siellä. No niin, niinpä tietenkin. Mitä se oli? Jätkällellekin tiedoksi, että äänestä päätellä Jani Kuusela. Siis se tietysti on, kenttäjohto tulossa. Joo. Ei päästä nyt tulemaan. 200. Joo, no 203 tulee sinne tilannejohtajaksi. 203. Ui, tika 954. Onko meillä neuvottelijaa? Tosiaan ehot on, että ei piikkimattoja ja haluaa päästä pakkoon. Onko niillä panttivankeja? Kyllä, yksi panttivankien ryöstäjä on aseellinen. Onko näkyvissä panttivankeja, kun kolmata ryöstäjä? No, tällä hetkellä näkyvissä yksi ryöstäjä, yksi panttivanki, ryöstäjä tähtää panttivankia aseella, 954. Joo, sano että panttivanki jää sinne kaupan perälle ja ryöstäjä tulee ulos kädet näkyville ja antaa mahdollisuus lähteä. Joo tosiaan, elikkä sä vet on panttivankin kaupan penäälle, sit kädet näkyvillä ulos ja annetaan mahdollisuus lähteä.
Toistan vielä kerran ehdot, eli panttivanki kaupan perälle ja sen jälkeen kun hän tulee yksin, niin hänellä voi mennä autoon ja lähteä karkuun. Eli ryöstäjä on siis radiohiljaisuuden? Tosiaan, siirrytykää vaikka tohon mobi ykköseen, 200. Tai vilkut raiskaa mun korvat. Ei, no ei meillä, mun korvissa ei kyllä oo. Aa, mulla oli. Sirenpä. Haluutko sinä mennä neuvottelemaan? Kyllä. Ollaan siellä hän neuvottelemaan. Ootte tossa mavi ykkös? Olen. Hyvä. Vittu mitä poliisi voi tarvita. Terve tässä. Saat tänään. Perkele. Jos tuolle ei menossa nukkumaan, niin perkele. Tilanne raportti. Tällä hetkellä on menossa neuvottelut 210. Kuitti. 25. Joo, mä otan tänne askeleen. Sai vietyä pankkivangin tonne takahuoneeseen. 210 lähtee perään. Kenen perään? No, varmaan sen ryöstäjän perään. Vai kun jätkälä kysyy, että kenen perään? 251. Kaks visykkö kyselee, että onks ne lähtenyt siis ulos jo? Ei. Ei oo vielä. Mä ilmoitan radioa, kun ne lähtee 210. 251 liittyy takaa jo. Nyt tuli ulos ja menee autoon. Käynnistä autoa lähtee liikkeelle. Ei se tolla autolla karkuutu pääsemään 210. Tosiaan tää video saattaa vähän pätkiä, kun tää kaupunki käy tosiaan hitaalla, niin... ainakin mun peli käy hitaalla. Päi. Tilanne seissillä. Kippas 210. Kuitti 251. Joo, jatketaan tilannetta sitten tästä. Joo. Joo, 4 tunnin päästä kun pääsee takaisin. Onko siellä 3 minuuttia aikaa tullut? Juu, siellä näkyy kippas.
251 kyselee, onko tuo samanlainen auto kuin ryöstäjä, pitäisikö tuo antaa sille? Kuka siellä menee? Kenen perään, kun poliisi lähti 200? Tuo ase! Yeah, the gun! Vittu, mikä koukku. Vittu. Jäätävä maukari. Saatana. Niin, jos tän antaa sille, eikö se ollut tämmönen auto? Juu, meillä ei vittuilla. Voidaan muuta sana. Tipahti kun nätistä. Joo. Pää kävi. Rupes ampui jätkälään, niin pisti koukun leukaan, niin tipahti. Joo, kun mä ihmettelin vaan, kato tuossa yhdessä välissä tuossa, kun 95-4 sanoi, että lähtee perään, mutta kun ei sanottu mitä, että on tulossa, kun ei sanottu, että olisi tullut ulos tai mitään, niin mä vaan ihmettelin tätä hemmettä. Siis siltä sanoin niin, ootte tossa MAF 1 radiokanavassa. Joo. Auton kuski on ryöstäjä, 95-4. Käskisin tulla takaisin tänne, missä me ollaan. Joo, mä käsken. Jatketaan tilanne sitten tästä, mihin se jäikin. Joo, jatketaan vaan. Selvä. Tosiaan jatketaan sitten tästä sitten, kun kaikki on ready, niin siihen mihin se jäikin. Uitti. Se oli kyllä näpäkkä koukku. Onko se tulossa? On. Anna tässä semmonen pikkunen etumatka, et se pystyy kiihyttää tavallaan välillä. Anna. Sanokaa sille, että voi lähteä karkuun. Jatketaanko? Juu, voidaan jatkaa niitä sille pikkujen etumatka, että se pääsee kiinni. 10 sekunnin etumatka. Mäkään sanon. Sille, että se kumminkaan näköhavainnoista pääs. Jatketaan. No niin, mennä. Mennä. Kymppi ilmoittaa tännekin takaa ja jatkuneeksi. Kuitti. Tulee toiselta puolelta alas. Ne vastaan tuli joten kahdesta. 200 kyselee, mikä tilanne, jos on aika. Takaa-ajo on käynnissä itäisellä motorilla 200 kyllä. Käytiin vasemmalle. Paljonko on vauhtia? Vauhtia on sellaista 60, soratiellä mennään 210. 200 kuitenkin, kiitos. Kaksi ja kolme huomauttaa, että täällä tätä panttivankilta pitää raudat saada pois, niin suosittelen semmoista, että jos kohta näyttää siltä, että ei tapahdu mitään, niin ruveta miettimään jotain keinoja, jolla sitä voisi ainakin hidastaa sitä takaa jo. Se panttivankilta myös voi sanoa, että käy tullissa. Joo, no mä veikkaan, että hän ei jaksa jonottaa.
perää vaan kiinni, eipä karku. Ottakaa ne vaan se. Poliisi! Kädet poliisi, ylös! Kädet ylös, kädet ylös. Mene seinään vasten. Laske ase. Antakaa. Saat olla refleks. Niin refleks. Mitä kävi? Mä voin kutsua vaikka... Ai se on kyllä. Jos mä pistän vilkku pois vaan. Ei saa. Mikä on tilanne takajan kanssa, kun sinä kun me tiedä sillä? Ryöstäjä hyppäs autos tulossa ja kolkkas poliisina ja ammuin ryöstäjä jalkaa. Oli aseistautunut, eikä laskenut asetta. Joo, onko kohdehenkilö nyt hallussa 203? Kyllä on, 210. Joo, ja kohdehenkilö lähti tulliin, ei tarvitse tälköyttä. Panttivanki on myös ammuttu molempiin olkapäihin. Panttivanki? Anteeksi ryöstäjä. Oi saatana. Ootteisesti kutsun ensin. Ei mä joku sano, että kutsuu. Mä kutsun heti nyt. Mieluit. Ensihoitopoliis. Ensihoitopoliisi. Joo, eihän täällä ole ensihoitoa paikalla. Jaa, voi vittu. Joo, elikkä ensihoitoa paikalla. 251. Joo, mä annan ensiapua tälle kundille täällä. Joo. Se on taju pois. Näkyy vekki tossa otsassa. Aseen perällä lyönyt. Joo. Joo, onko täällä kolme... Tai toisena survolla lopettaa vuoron. Joo, oo. Ai saatana. Mä en viittinyt ruveta ampumaan, koska mä ajattelin, että se oli sille, että se oli refleksi. Mä en viittinyt ruveta ampumaan. Juu, oli kyllä pakko reagoida, kun ase kädessä vetää nokkaa, niin... Juu. Juu, sama. Joo, mitäs muuta? Kun tuo ensiapukaan paikalle, mikä homma ne? Niin, no... Meillähän meillähän siellä sai... Laitoksellahan on se, ainakin se ensiahoitotila. Juu, olin just sanomassa samaa, että voitais sinne viedä kaverit. Joo. No meitä olis kolme, niin me saatais tästä nää meidän autot otettua niin... Mä voin ottaa tän tonne mun takapenkille, niin... Jos laitetaan tälle vielä nää siteet ja verenvuoto saattaa tyrähtyä. Saattaa mä tuu sanaa susta. Kakseta sellekin tiedoksi, että takajo on päättynyt, poliisi kolkattuna ja ryöstäjää on ammuttu kerran jalkaa. 210. Ja olkapäihin. Ja olkapäähän 210. Molempiin olkapäihin 210. Joo, mä voin ottaa vaikka tän tätä. Joo, Aaltonen kaikille partioille tiedoksi, että pukki kompastui just äsken ja Aaltonen tuuraa pukkia tällä hetkellä, niin jos on pukilla asiaa, niin tänne vaan tieto. Tuotteko te jotain, mistä vois jotain rättiä tai mitä vaan? Mä käyn kattoas tuolla jotain. Sidettä. Mä painan näitä haavoja sen aikaa tästä. Löytyskään täältä jotain?
Tässä olisi. En tiedä yhtään kuka tää on, ketä lyötiin. Onko tää survoa, ketä lyötiin vai kuka tää? Tässä on jätkällä sulle näitä. Joo. Siinä. Tossa vaan. Mä oon käynyt ensiapukoulutuksen EA1 30 vuotta sitten. Se on hyvä. Saisikohan toi ase ottaa tosta kädestä pois pikkuhiljaa? Juu. Mä voisin noukkiin tosta. Joo, tappaa se siitä. Juu, mä otin se siitä. Joo. Teettekö pienen tarkistuksen samalla? Onks sitä? Juu, mä voin tästä tsekkaa. Onko se ryöstösaali sillä taskussa, vaikka se autossa vai missä se? Sillä on likkaa, sitä rahaa ainakin taskuista löytyy 60 tonnia. Porakin löytyy. Eipä siellä muuta ihmeellistä olekaan. Eli ase ja 60 tonnia likasta. Hei, moi se, koska mä... Juu. No vissiin sillä lailla, että... Me ei vissiin tiedetä, että se on likasta. Ai ei. Me ei vissiin saada nähdä sitä, että se on likasta, niin meidän pitää ottaa se, että se on 60 tonnia rahaa ja sitten kysellä, mistä tää raha on peräisin. Ai saatana, mä oon aina luullut, että... Juu, niitä ei, mun mielestä niitä ei saa nähdä. Juu, no mä korjaan. Juu, tosiaan 60 tonnia löytyi rahaa siltä. Ilmeisesti kassa otettu sieltä kaupasta. Juu. Vaikuttaa siltä, mutta tota... Joku tuo meidän virkamiehen tilanne, mikä? Se voi olla hyvinkin kriittinen. Okei. Okay. Mä huomasin, että tajuta, mä annoin sen ensiapua kyllä, että mä oon peitellyt tota... Tai niinku... Annoin tossa kyllä ensiapua hänelle ja pulssi tuntuu. Hän on tannin ova taju pois. Joo, mä miesin tota noin sin tohon... Vaikka auton... Taakse. Joo, auto lämpimää se. Pukki ei oo nyt paikalla, kun... tossa tullireissulla, niin voisi siltä kysyä tarkemmin, että mitä tekee tän kanssa. Joo. Mä vien sen siksi aikaa tohon autoon lämpimään, ettei tuu mitään. Joo. Pallihypotermia. Otatteko te sen tohon teidän autoon? Voidaan ottaa. Mä ai niin, mä vittu. Mä tuon tankin tohon asemalle, et... Joo, mennään sen asemalle. Mä laitan sen tohon takakonttiin. Mitä vittua. Mä otan ton Mersun. Mä katson vielä nopeeta ajoneuvon tiedot tästä. Mä koitan muuten... Koitanko tuokaan varikoida tän auto vaan? Ota Meksu tähän näin. Okei, okay, joo, Meksu. Ota Meksu tähän näin ja ota tuon auton rekkeri ylös. Ja... Mä oon emme huono kaksi viisi ykkönen kuljettaa ryöstöstä epäiltyä poliisivankilaa. Anteeksi, poliisiasemalla. Kaksisataakymmentä tulee samaa matkaa. Sellainen pankkikeikka.
20 autoja keskellä tietä kävi jotain ihmeellistä. Sanoin kuvailematonta, joten mä juoksin asemalle. Ei tuo toimistotilassa on. Missä se on? Onko siellä? Juu. Täällä ja... Onko se sitten täällä päädyssä? Joo. Täällä, hyvä. Joo. Onkohan teillä toinenkin huone? Ei vittu. Tää näin, niin mun kanssa tähän näin. Mennään tähän. Ei näköjään tullu mun viereen. Ai vittu. Ai vittu. Mä ajattelin, että olisi tullut. Oletteko tehnyt tälle tuo tarkistuksen? Mä tein sillä äsken, että siitä löytyi käteistä sieltä. Joo, ootko ottanut mitä tavaroita pois? Sen pistoolle sitten käteistä otin pois sitä. Joo. Mä katon vielä sen taskuja, niin... No kiikarit täällä, nää on aika epämukavat varmaan. Noi kiikarit, jos niiden päälle joutuu makaamaan. Ne on käsiraudat. Takia täältä löytyy käsiraudat. Onko se hereillä vai onko sillä kuullut? Ei, se on tajuttomana. Vittu voi. Tässä on 7 köyttä vihalla. Tässä on 7 köyttä. Mä otin itselle yhden siitä. Joo, no ei mitään. Noin, mä päästän tän beiben irti, niin... Tosta noin. Joo, laitas toi beibe tohon makaamaan. No nyt se makaa vittu siinä, on se hieno. Ei, hetkinen. Oi vittu. Sä pitisit irti päästä, kato. En mä varmaan... vittu, kun tää on ihana mies, tää on aina perkele ihana mies. Mä en oikeesti haluu päästä vittu. Pitäis pistää kato raudat takaisin ja... Joo, lepo taas. Mä en oikeesti, kun mä en haluu päästä sitten tästä irti. Kiinni pitäminen. Ootas. Pois, joo. Niin. Sitten näin. Raudat pois. Ootas, no niin. Siinähän se baby seisoo kun... Baby. Nohan tää nyt on, kato nyt se baby. Vittu mä rakastan tätä nimeä. Nyt sä. No niin. Nyt kannetaan sitä jätket tohon sängylle, että painaa. Mä autan tosta. No niin, nyt siitä. Noi. Sulha oli se, mikä EH, mikä vitulla. M1 lähete olikaan sulla, niin tota noin niin. Toisen näköinen, että tekohengitystä en anna, sanon suoraan. En kyllä minäkään anna Irmeli mummalla. No, en tiedä kenen mummo on, mutta... Tehän kuule, onko ne varmaan siellä... Tehän ne luodit, onkohan ne tullut läpi? No... Päällisin puolin kun katsotaan, niin verenvuoto näyttää tyrehtyä. Vittu, mä inhoan tota sanaa. Joku laittoi tohon, että voiko joku mennä sairaalle vai teettekö RP-juttuja, niin mä laitoin tehdä RP-juttuja tai RP-servua. Hei, kyrvät. Joo, ootas. Mitä se on taas? Voiko te yhtään ensihoit? Voi perhana, miksei ole? Hei, mun kut. Huutaako joku täällä jotain? Jossain tuolla ylhäällä. Mitä sillä taskussa? Voitko luetella, niin mä otan tota... Pistätkö sä sen puheen normaalilta tai jotain? Venäisin. Vähän paremmin jätkällä siis. Täällä on tota noin niin perustarvikkeita muuten, paitsi ne rahat ja ase.
Juu, kyllä. Köydet. Siis radiopuhelin vaan oli. No vittu, mä olin täällä sisällä saatana. Sä käsiraudatkin on sillä. Mä olin kyllä näkevinä. On täällä käsiraudat. Jaa, pisti sitten jätkälläkin makuille vielä. Joo, meni tohon noin. Käsiraudat, radiopuhelin, mä otan nyt pois tästä. Joo, mä otan. Mä vaan ottaa, kato mä no, ota sen ne pois. Osaako se jätkällä? Joo, ottaa taskusta, kato. En tiedäksä mitä meidän pitää ruveta siis seuraavaksi kattelemaan tässä. No mitä? Oi vittu, otin sitä yhden leivän parasta. No se on vittu tajuu pois, aika kerran kun sille leivän lähtee. Mitä meidän pitää katsoa? No ei me tätä voida tähän jättää luotien no kanssa makoilemaan. No niin, pitäis varmaan kuule ne tämän jätkällä ilmoittaa, että osaa tätä hommaa. Varmaan pitäis pirkkoille viia. No jos otetaan sit vaikka ekaan nää housut pois. Otetaan, katsotaan joku iso muu. Me ei oteta housuja pois. Ota takki pois sieltä. Onko se ihan helossa, hengittääkö se vielä? Ota takki. Se elossa. Joo, mä otan tän puolen. No mä otan tän puolen tästä. Tosta noin. Mikä kova tossa on tossa sen takin Hikkinen alakulmassa? Siinä jotain kovaa. Oota. Aina ottana, niin näin hyvä perse tällä kunnolla. Mut siis kun sillä on joku möykky tossa keskeltä, tai siis tossa takin alaosassa, mikä se on? Möykky? Ei joku semmonen jänne juttu. Että sä nyt vähän niinku mene sinne sukukalliuksien puolelle. En mä tiedä. Viittis se kattaa jatka. En mä rupee tonne. No, en mä käy. Onks tässä muuten yläpuolella? Se on käynyt hyvä säkä, se on näköjään ollutkin kolikot. Kato euron kolikot molemmissa olkapäissä, ne ei mennyt läpi. Onpa käynyt hyvä säkä. Voikin pitää euron kolikot tuossa olkapäissä. Sä katot no, tietää, mihin poliisi ampuu. Niin, 60 tonne on rahnaa, kato, niin on tonne olkapäissä. Niinku on niinku 50 set, niin onks tää niinku euro? 1 euro. No mitä euro. Niin, se on 100 sen. Joo, ei mitään, sillä taas ne haavat nyt sitten vaan. Joo, mä voin hoitaa tästä tän toisen jalan. Mä oon kyllä onnekas mies. Mä oon käynyt tuon M1-kurssin. Laita vähän septidiiniä tohon noin. Joo. Mä katsoin sitä, että pirtua löytys, niin sillä vois putsit. Joo, mä laitoin septidiiniä jo. Täällä ilmeisesti. Joo. Onks mitään pumpulia? On näköjään tullut sen luodit muuten ulos molemmilta puolilta. Ai saatana. Ootas. Ei oo, ne siellä sisällä. Ootas. Mä oon tohon luuhun pysähtynyt. Katotaas vähän noita. Mä käännän tätä vähän tästä nopea. Joo, mä otin sitä vähän tuon lähemmäs reunaa. Mä odotan nää housut pois, että mä näen paremmin noin reijät tosta. Joo. Kattaa muuten. Mikä se reikä tässä? Joo, kato täällä on. Perkelle Jonne. Mikä reikä tässä? Tässä on joku reikä tossa. Tossa. Mikä reikä siinä? Saadaanko me mitään? No siis, kun monta luotia jatkalla ammuttiin. Mä ammuin yhden jalkaa. Mä ammuin sitä olkapäihin ja samaa jalkaa. Juu, elikkä monta reikää siinä pitäisi olla kolme. Kolme reikää, juu. Juu, no, tässä on yksi ylimääräinen tässä jossain tässä keskivartalon kohdalla takapuolella. Kolme reikää Adidas. Hei, me sovitaan yhteen niinku slaavi, kyykky, sekä vodka ja Adidas. Mut siis tarviiks tätä reikää pistää umpeen, mikä on tässä ei kannata sitä, koska takana olevaa reikää ei kannata. Joo. Onks joku tärkeäkin? Joo, otas mä otan sitten maskin pois. Joo. Katsotaas vähän minkä näköinen kundi tää oikein on. Tuttu ääni kyllä siellä oli. Tuttu maski. Ääni on kyllä ihan. Mikä se nyt tapahtuu? Meni ihan veltoksi. Sai jonkin slaagin. Ja siltä tulee paskaa perse. Mitä tapahtuu? Mitä vittu? Kuoliks? Mitä tapahtuu? Se tulee paskaa perseestä. Kuoliks se oikeesti? Mä katon hengitystä. Se on ei se hengitä perhana. Se on kuin epilepsia kohtauksen. Se on kusetkin housussa. Onks sillä pulssia?
Oota. Vittu tää haisee, oota. Jumalista. Ei kai me menetyn. Appinaamarin kaappi. Mikä vittua se tuli? Jätkällä, kun sä saatit tosta niin hyvin noin happinaamari, niin viittikö sä sit kun tää operaatio on potettu, niin viittikö sä pyyhkiä noin paskat tästä lakanasta? Elvytetään nyt tää kundi kunto. Mukaan on vähän henkkareita täältä. Kuka veikkaa Jani Kuusela äänestä? Nostaa käden ylös. Minä. No niin, ja katsotaas Kela-kortti, kaivetaas. Ei ollu. Joo, nyt kyllä haiskahtaa. Otin Marttilan Kela-kortin sarissa tossa. Mitä on se taskussa? Mies vai kaupin? Eipä ollu. Tää on joku identiteettivarkaus. Voisko olla? Älä perhana. Marttila Jorma, edelleen. Ota. Musta Jorma, Marttila Jorma. Jos musta kysymys, niin ihan Jarmo. Hei, tää on Jani Kuusela. No nyt mä... Juu, mä vähän aattelin, että... Mitä, elvytäks sä sen vai? No elvytän koko ajan tässä näin. Painelupuhallusta. Kyllä siinä on paskat hausua tullut niin pahasti, että... Pumppaa, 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 puhaltaa. Ei tainu se sun E1, E1, AM1 kortti toimia oikein. EA1. Niin. Miksi mä vittu käynyt siellä kakkoskurssilla? Mihin se nyt lähti? Taas tässä kävi näin. Ihan chilli case. Ihan chilli case. Paskat tässä haussa, sä et sen siivon siitä. Pekkaan, että... Tuo heinämaa kyllä varmaan harmittaako ja tämmönen case ohi. Joo, jätkällä harmittaa nää paskat tässä liinalla, mitkä se siivoo. Otappa siitä toista puolelta kiivetä tätä lakana. Vittuu laitaan roskiin tuon lakana. Tippuu loputkin paskat tästä. Noniin. Älä mun päälle. Noniin. Ai, tohon noin. Lattialle. Hyi vittu, että no, haisee. Menkää, laitetaan joku bioroskis täällä, niin laitetaan tänne. Hyi vittu. Oli kyllä Irmeli mumma vetänyt semmoista paskat, että huh. Joo, haiskahtaakin täällä huoneessa niin, että... Jep, ja kusetuskin haiskahtaa vittu. Noni. Jaa, pitääks kirjata tonne rekisteriin sitten, että... Onko se nyt kuollut vai mikä homma? Meidän kohuut. Ammattilainen. No, näyttäis kuolleelta. Se ei oo enää mikään. Joo. Ei mikään. No, mutta tiedätkö mitä jätkällä? Pitäisikö laulaa jotain pientä Janin muistolla? Tiedätkö mitä muuten? No. Tässä saat itsellesi emännä. Ihan vapaasti kosketeltava. Joo. Hei tota noin, niin ota hattu pois päältä Janin muistolle. Mä voin laulaa. Joo. Virre 666. Joo joutui armaa saika ja Jani suloinen. Ja sulle mitään rahoja anna. Kaunisti joka paikka korista kukkanen. Nyt siunausta suopi taas lämpö auringon. Se Janin linnuks luopi, se lentää aurinkoon. Rip. Oli kyllä koskettava. Oli niin ihana. Sillä on paskat ja kaikki kehous. Kusi haisi. Mitä? Kuusella viime. Kuusella viimeinen tanssi. Meni. Vielä käsilipalla, hei. Mistä tässä refleksistä? F3. Pitäiskös tota noin, niin... Mietin vaan sitä, että... Mikä? Käsilipalla. Juu, F3.
F3, tervehdykset. Ah, kato perään. Noniin, tehdään salut samaan aikaan. Ja Danin muistolle. N. Y. T. Nyt. Miks mä näin tehdään muuten rikolliselle? Juu. Kosta se on? Eikä tässä muuta vaan. Voidaanko tää tuon Anni tää peitellä tää? Juu, peitellään vaan se mummeli. Hirmeli mumma. Olikohan muuten, tarvittiinko mua tässä? Pitäis pukin puheille mennä. Ei tarvii. Hirmeli mumma hoitois vaan. Juu. Juu, mä käyn. Kaks 51 ilmoittaa, että ryöstäjä menehtyy saamiinsa vammoihin. 20 ei hälytettävissä. Pääseekö pukki tänne mulla asia? Hoitaa Leko... Irmelin mumman paskat tuolta. Tuleeko pukki? Marttila kutsuu. 200 kuulee. Meetkös missä päin? Rest in peace, ne kuulee.